Tigeritettä, tämmöinen perinteinen paikalliskamppailu jälleen kerran. Värikkäitä vaiheita nähtiin kokkola hollihaassa Tigerit tällä kertaa parempi eräluvuin 3-1. Olette tigerit vähän niskan päällä näissä keskinäisissä peleissä vuosien varrella ollut, mutta aina yhtä jännää ja tiukkaa tämä on Jukka Mäkihannu, Tigerin päävalmentaja. Mikä tänään Tigerit oli ton verran parempi, että kolme pinnaa plakkariin ja neljällä erällä selvitti. No, tehtiin vähän vähemmän virheitä ja hyökkäys hyökkäys, oli tota, hyökkäys pysyi kasassa aika pitkälle koko pelin. Ja, tota, sitten joka osa-alueella piirun verran parempia, että tota, ensimmäisessä erässä vähän oli käsijarru päällä ja että et, et tota, kaivoi hyvin palloja ja hyökkäsi myös ensimmäisessä erässä hyvin, mutta me saatiin toista erästä eteenpäin, homma kulkee paremmin ja tuota, vietiin sitten pisteet kotiin. Monesti näissä peleissä pienet asiat ratkaisee, tässä tapauksessa voi olla isokin asia, keskitorjeja vaihtuu, kapteeni Antti Leppälän kokoonpano on mukaan tuossa pressissä pelin jälkeen, sanottu, että ei mitään semmoista niin kuin selkeää syytä ole, mutta oli semmoinen tuntuma, että, että, tämmöinen pieni vaihdos voisi joukkueen auttaa, niin siinä taas kuitenkin käydä. Niin se, että tuota, tuli vähän ensimmäisen erän jälkeen sellainen fiilis, että nyt tarvitaan leppää ja tuota, se, että pelasko Hatch huonosti vai että oliko se johtuiko se siitä meidän ensimmäisen erän tappio, niin ei todellakaan. Ja sellaista se joukkueurheilu yleensä on, että et sä vois sieltä yhtä, yhtä pelaajaa koskaan syyttää, että se on niin kuin, se lopputulos on niiden kaikkien palasten summa ja nyt oli vaan sellainen fiilis, että nyt tarvitaan leppää ja se, että vaihtoko se, muuttiko se sen ottelun kulun ja muuttiko sitä tunnelmaa, niin se oli yksi asia siellä, mutta se, että siellä on varmasti monta muutakin asiaa, jotka siihen vaikutti ja hienoa, että homma kääntyi toisessa rässä, laitti oikeasti tappeleen palloja lattiasta ja sen jälkeen tehtiin niistä hyvällä prosentilla pisteitä että ja sitä kautta vieti ottelu. Tänäänkin oli aika paljon semmoisia taistelupalloja perinteisesti, että ja tiikeriden välillä niitä nähdään, että pitkiä palloja ja taistellaan loppuasti. Kyllä, tänään niitä nähtiin ja tuota, se, että meillä vielä pikkusen on niissä välillä kiire, tuntuu olla kiire päättää ne pallot. Ja, tuota, välillä oli todella hyvä jatkopallopelaamista ja välillä sitten vähän kiirehittiin ja sitten esimerkiksi kolman erään loppu, niin tuli viisi hyökkäysvirhettä siihen, niin tuota, tehtiin sitten homma hieman hankalaksi itselle ja mutta tota, onneksi käännettiin kuitenkin. Niin tarkoitit neljä terä? Ei, sori, neljä terä, joo. Mutta mut tähän on vähän tämmöistä, että tota noin, välillä nämä pelit on tiukkoja, ja sitten näissä peleissä ei ole kuitenkaan varaa tehdä kovin montaa omaa virrettä peräkkäin. No ei, siis niin, siinäkin oltiin jotenkin pistettä edellä ja sitten annettiin pikkusen hölmöiltiin ja an, päästettiin kaveripeliin mukaan ja sitten sieltä tuli hyviä syöttöjä ja kaveri käytti se, sen paikan tota, hyödyksi, hyödyksiä. Sitten oltiin yhtäkkiä tasatilanteessa. Että, Pienet, pienet on marginaalit ja pitää muistaa pelata lentopalloa alusta loppuun asti. Kun katsotaan teidän pisteitä, niin aika tasaisesti jakautuu. Tänään Hantilta tosi hyvä peli, pari pinnaa tilille. Erreiralle 17 pistettä, Ropponen sitten antoi tukea 13 pistettä. Aika, aika tasasta tuo teidän, teidän tekeminen, että siinä oli monta ratkaisua. Kyllä, siinä ne varmaan meidän niin kuin, isommat pistenikkarit on, että tuota, se nyt vähän vaihtelee, että et tuota, nämä, mittasuhteet pelistä toiseen vähän riippuu, että miten se peli menee, mutta tuota, hyvä, että jokaisesta on ratkaisijaksi. No teillä tiukka ottelutahti jatkuu. Matkaa ärsytetyn valepan vieraaksi joukkue hävisi tänään yllättäen kotonaan ja sitten sen jälkeen jatketaan kärkiryhmä hurrikaania vastaan täällä Kokkolassa sunnuntaina sitten taas viikon päästä tiistaina ollaan hakemassa Sevkapissa jatkopaikkaa Kokkolan jäähallissa. Että on tuo teidän te, teidän tahti aika hurja. Miten tähän kovaan reiluun viikkoon valmistaudutaan? Harjoittelemalla. se tahti on tuttu, että näin me ollaan pelattu koko, koko syyskausi, että tota, viikolla on peliä, viikonloppuna peliä, sitten välillä vähän matkustellaan ja tuota, tuttu rytmi, että eihän siinä mitään muuta kuin pikkusen huomenna lepäillään, sitten keskiviikkona valepan kimppu. Et siellä ei ole piirretty mitään Poppakosteja vaan ihan sitä perustyötä ja se vie joukkuetta harjoitus, harjoituksen jälkeen eteenpäin. Joo, ei sen verran vähän kokemusta tästä valmentamista, ei ole vielä yhtään poppakonstia taskussa, että pitää mennä sillä vanhalla tutulla harjoittelemisella. Mut Jukka, onnittelut voitosta ja tsemppiä sitten tuohon tulevaan reiluun viikkoon. Siinä on monta hienoa peliä edessä. Kyllä, kiitos.